Presidentti Sauli Niinistö jättää tehtävänsä perjantaina. Presidentti Niinistö oli toisaalta äärimmäisen suosittu poliitikko, mutta myös hyvin ankara pomo, jota Putin kuiskaajaksikin kutsuttiin. Presidentti Sauli Niinistön kahdesta kaudesta nyt puhumassa entinen ulkoministeri Timo Soini. Tervetuloa. Kiitos. Ja pitkän linjan politiikan toimittaja Heikki Vento. Tervetuloa. Kiitos. Molemmat tunnette Sauli Niinistön varsin hyvin ja sinäkin esimerkiksi ulkoministerinä teit paljonkin yhteistyötä ja olet tehnyt, tehnyt, kautta vuosien. Minkälainen ihminen Sauli Niinistö on? No hän on aika monenlainen. että toiminta sanoit, että on, on tiukka, vaativa, jämpti. Mutta kyllä hänestä sit löytyy sellainen niin kun, ä, avarampikin puoli, joka on niin kun näkynyt sitten jossain Sauli soittaa luontoiltaan tyyppisissä asioissa. Ja, ja tota, Mutta kyllä siellä asiat piti osata. Että kyllä mullakin se hyppäys oli vielä siitä puolueenjohtajasta ja eduskunnan valiokunnan puheenjohtajasta tosi iso, sitten, kun se oli ulkoministerinä ja Utvassa esitteli asiat, niin ne piti olla oikein. Ja sitten kun se kysyi siitä käsillä olevasta asiasta, sit piti myöskin jotain tietää. Aivan. Eli vaatii paljon itseltään, <köh> mutta myös muilta. Näin. Miten Heikki, sinä olet ollut itse asiassa toimittiin aika lailla niin kuin samoja aikoja, kun Niinistö on ollut politiikassa ja tunnet hänet pitkältä ajalta. Joo, varmaan 80 luvulla hän tuli muistaakseni 87 eduskuntaan ja, ja, silloin tutustuin häneen, niin kyllähän hänen, Sauli Niinistö on henkilönä elänyt aika dramaattisenkin elämän. Hänen elämässään on tarina, joka kiinnostaa kansalaisia ja sitten kansalaiset saavat antavat sympatiaa siitä, niin kyllä hän on muuttunut tämmöistä salolaista perusjuristista, joka vähän, se otettiin kokoomuksessa pikkasen keskiviivan oikealle puolelle, niin kyllä hänen niin ajatusmaailmansa asenteet ovat tässä maailman pyörän aikana selvästi muuttuneet sanotaanko nyt niin kuin Timokin sanoi, niin jollakin tavalla pehmeämpään suuntaan. Niin, eli onko hänestä tullut pehmo? No en mä tiedä ihan pehmo, mutta kyllä ne, sehän on suorastaan sympaattinen se Sauli Niinistöstä tuolla netissä kiertävä kuntavaalijuliste suurin piirtein, että rötösherrat kuriin ja, ja, nyt sitten ehkä toi ä, avioliitto ja muut tällaiset niin kuin kirjallisuudet ja ympäristöt on muovannut, muovannut niin kuin ja, ja ja miksei sitten tämä, tämä tota iloinen perhetapahtumakin niin pistää ajattelemaan tulevaisuutta ihan noin niin henkilökohtaisessakin mielessä, että millainen maailma lapsille jää. Mun mielestä se on ihan syvä inhimillinen niin näkökulma. Mm. Ja hänellä on ollut vaiherikas ja välillä kovaakin elämä, jos ajattelee, että puoliso kuoli auto-onnettomuudessa juuri vaalikampanjan alkua. Ja se, silloin varmaan hän ei hyvin syvissä vesissä ja juuri valtiovarainministeri aikojen alussa. Ja, ja sitten tämä sitten tavallaan toisen erä, seuraavan elämänvaiheen alku, uusi avioliitto ja jälkeläinen ja kaikki tällainen. Ja sitten tämä mietitään, kellutaan tsunamissa ja mietitään, että onko tuossa korkeajännite johdossa virtaa vai eikö, niin pojan <laughs> kanssa, niin kyllä se muuttaa. Ja kerropa siitä nyt tarinan tässä, kun sain Niinisten kiinni, kun hän oli tullut, päässyt pois sieltä tuota, idästä ja oli ilmeisesti Tukholmassa tai tullut Suomeen sortseissa, ja sitten sain tietää, mihin puhelinnumeroon voin soittaa. Soitin ensin kuitenkin Niinistön äidille, Hilkka Niinistölle. Ja varmistaakseni sen numeron ja mistä se Sauli saa kiinni, niin kysyin, no mitä sitten, miltä tuntui? Ei ole poika entisensä, vastasi Hilkka Niinistö. Että kyllä, mm. kyllä mies on tavattisten niin tapahtumien kautta varmaan muuttunut. Mm. Ilman muuta. Hei, puhutaanpa pikkasen nyt sitten ä, Suomen ja Venäjän suhteesta ja Sauli Niinistön suhteesta Vladimir Putinin. Miehethän ovat olleet hyvin läheisiä, tavanneet useita kertoja, toista kymmentä kertaa ja Niinistö on esitellyt Putinille jopa oman äitinsä. Niin minkä takia Niinistö halus pitää näin, näin läheisiä suhteita ja Oliko se virhe? No se varmaan voidaan sitten vähän myöhemmin arvioida niin kuin Mun käsitys on se, että Niinistön kautta tullaan vähän kriittisemmin arvioimaan ehkä parin vuoden päästä. Nyt on, nyt on vähän liian aikaista. Mutta kyllä, se Niinistön pätee se sama niin kuin kaikkiin Suomen presidentteihin, että he haluavat niin ja tähän päivään mennessä halusivat Venäjään kiinnittää paljon huomiota. Ja se, se näkyy niin kuin Koivistosta, Kekkoisesta, nyt puhumattakaan Halosesta. Ja, ja tavallaan niin kuin se Venäjä on niin iso ja merkittävä asia tuossa ollut, että on ajateltu, että parempi tuntee se e, piru kun, kun olla tuntematta. Ja, ja tota, Mutta sitten se, jos tässä nyt muutaman kritiikin lauseen sanoo, niin kyllähän se muuttuminen, mikä Putinin ajattelussa alkoi jo Münchenin konferenssissa, hän sanoi sen ääneen 2007, Georgian sota 2008 – puumattakaan Krimin valtauksesta 2014, niin ainakin siitä 2014 eteenpäin on täytynyt ymmärtää, mihinkä suuntaan ollaan menossa. Niin, tosiaankin niitä, niistä on kutsuttu jopa Putin kuiskaajaksi ja, ja tuota, Putin kävi Suomessa useita kertoja. Valtiovierailulla samaan aikaan kun esimerkiksi Baltian maat piti tämmöistä diplomaattista eristäytymistä, diplomaattista etäisyyttä ja jotkut on jopa kritisoineet, että, että Suomi oli Putinille tämmöinen imago-pesula, että tällä hän käy sitten kyselemässä ja kansainvälisen lehdistön silmien alla, niin mitä, mitä sanoo Heikki Vento? No kyllä siinä voi olla vähän perää, jos verrataan esimerkiksi YYA-sopimukseen, joka tässä oli Neuvostoliiton tämmöinen oleminen asiakirja ja näyttö siitä, että kuinka sosialistinen maa voi niin kuin elää länsi, länsimaan kanssa niin kuin hyvässä yhteisymmärryksessä. Niin tätä vähän tätä henkeä oli tässä ja kyllä niin kuin Timo viittasi esimerkiksi 2014 Krimin miehitykseen ja näin, niin silloin ehkä olisi pitänyt jo tuota silmien avata – mutta tämä Niinistön kaudella valtiosääntö ajaa helposti presidenttiä pelkästään niinku näihin suurvaltasuhteisiin, josta toinen on Venäjä, koska mm. muu toiminta kuuluu valtioneuvoston toimivaltaan, eli pääministerille EU-asiat. Ja Niinistö sitten tietysti asioi Kiina, Venäjä ja näin, ja erityisesti Venäjä, mutta kyllä esimerkiksi sanotaan se Putinin vierailu Suomessa silloin Savonlinnassa, oliko 17, kuitenkin Krimin miehityksen jälkeen. Jos katsoo niitä Putinin puheita neutraaleista valtioista Venäjän ympärillä jos niitä ajatellaan, niin mitähän ulkoministeriössä silloin tulkittiin. Tänään sanottaisiin, että sehän oli suoraan Putinin tämmöistä etupiiripuhetta. Mm. Ja jos jatkumaan ajatellaan sitten myöhemmin, marraskuussa oliko se 2021, kun hän sanoi, että NATO ei saa laajentua itään ja kolme kuukautta sitten myöhemmin tuota Venäjä hyökkäsi Ukrainaan. Niin oliko tässä niin kun jo, alkoiko silloin jo tämmöisen etupiirin ja turvavyöhykkeen rakentaminen niin kuin Venäjän silmi katsottuna ja Suomi ei sitä huomannut, että siinä mielessä kyllä Suomi Antoi foorumin Putinille esitellä tällaisia asioita. Joo, ja se on tietysti, kun tässä rajanaapureita ollaan ja on ollut kauppaa ja on ollut yhteistyötä ja investointeja ja pitkäaikaisia henkilösuhteita, niin se on niin kuin syvän inhimillisesti ymmärrettävää ajatella, että me voimme vaikuttaa Venäjään. Mutta ei Venäjään voi vaikuttaa. Venäjään on Venäjä ja se katsoo niinku intressejään, mm. eikä ystäviään. Et jos sä oot mukava kaveri, niin eihän heillä silloin ole mitään vastaan. mutta kyllä se kova nasaali sieltä tulee sitten, kun käydään niin neuvotteluja. Ja mulla on yksi käytännön esimerkki, Sillä on Syyria ja, ja omat kokemukset Lavrovin kanssa. Niin Lavrohan oli sanonut suoraan mun kollegoille tämmöisille Itävalloille ja, ja tota – Vastaaville ruotsalaisille, että ei teidän kanssa puhuta Syyriasta, ettei tämä kuulu tämmöisille niin hilipalimaille. Mutta Soini sun kanssa voidaan puhua, kun sä nyt kerran kysyt, kun meillä on niin hyvät välit. Mutta täysin kiviseinä kiisto oli kaikkien kaasun käyttöön ja myrkkyjen käyttöön ja muuhun, että ei, ei sieltä mitään niin kuin rakentavaa vastausta tullut. Ja tämä on se iso kuvio, etenkin sen Krimin jälkeen. Ja on siinä sitten matkustajakoneen alus alasampumista hollantilaisen, niin kyllä sitä aika tarkkaan katsottiin, että mitä mm. tietoja Pukohjuksista ja muista voidaan antaa, koska se systeemi oli tavallaan venäläinen ja koska voitiin ajatella, että no mitäs venäläiset tästä ajattelee. Kyllä tämä ihan, mä luulen, että jälkiratkaisut käsittelee nämä ja Pyhäjärven atomivoimalat ja muut vielä, Vähän toisella tyylillä, mitä tähän mennessä on tehty. Mutta Niinistöstä kuitenkin se vielä tähän 2014 jälkeiseen aikaan, niin minä usko kuitenkaan, että hänellä oli hirveitä harhakuvitelmia Puuttinista. Se, että se on tämmöinen kovis kuitenkin mm. ja Venäjä vaan ja kyllä Niinistökin oli lukenut koivistonsa ja Venäjän idean ja näin, mm. mutta sitten – tämä valtiosääntö ja ehkä perinnekin ohjaa siihen, että presidentin asemassa hänen pitää henkilösuhteidensa kautta vaikuttaa, pyrkiä vaikuttavaan asioihin. Ja yleensä inhimillisesti se on, että kun olet tavannut ihmisiä, niin yritetään nyt hyvällä. Mieluummin no, kuin se, että suljetaan. Kyllä, Suomi, kyllä. Suomi, Suomi, liittyi liittyy NATOon vasta nyt viime vuonna, ja Niinistö on tietysti moitittu epäröinnistä Suomen NATO-prosessissa, niin entinen ulkoministeri Timo Soini, oliko Niinistö Naton jarrumies? No vähintään kytkimellä kyllä, kyllä tota oli jalka, et. Ei hän ollut erityisen innokas 2015, kun ajoimme Jussi Niinistön kanssa NATO-selvityksen sipilähallituksen hallituksen ohjelmaan, niin kyllä kokoomuksesta tuli tukea, mutta, mutta, keskustasta juuri ei. Ja, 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 kun presidentti oli enemmän tai vähemmän vaiti, niin kyllä mä että tässä kytkimellä seistään. Mutta tietysti täytyy siinä mielessä sanoa presidentille puolustuksessa, kun itsekin on ulkoministerinä, niin tilanne on toinen, kun sä oot siinä virassa ja se vastuu ja länget on sun päällä, jolloin sä joudut niin kuin miettimään, että miten tämä asia niin kuin oikeasti hoituu, eikä vaan niin viisastelemalla tai akateemisesti saivartelemalla. Mutta kyllä, kyllähän se on tosiasia, että Suomea ei viety Naton suuntaan, että se isoin toiminta, missä nato jäsenyyteen varauduttiin, oli puolustusvoimien mm. harjoitustoiminta, jota puolustusministeri Jussi Niinistö vei vauhdilla ja eteenpäin, ja josta hänen ja presidentti Niinistön välillä mm. kipunoi. Että se ainoa, missä se oikein kunnolla konkreettisesti näky, niin oli tämä. Vielä ennen Venäjän hyökkäystä äh, Ukrainaan Niinistö sanoi, että Suomen liittoutuminen lisäisi jännitteitä meidän alueella, eikä liittoutuminen ollut Niinistöllä mielessä, tai se ei ollut selvää edes silloin, kun, kun Venäjä hyökkäsi Ukrainaan. Ja tuota, Niinistön nato lausuntoja muitittiin sekaviksi vielä siinä vaiheessa, kun suurin osa suomalaisista jo kannatti Galluppien mukaan <coughs> Naton liittymistä. niin Heikki Vento suomi Naton liian hitaasti Sauli Niinistön takia? Enpä usko. Pelkästään se oli niin, kansan mielipide oli NATOa vastaan, että ehkä Suomi meni NATOon nyt Venäjän hyökkäyksen vuoksi. sitten. Ja, ja tuota, pitää muistaa, että meillä oli vasemmistokeskustalainen hallitus silloin, niin silloin pitää miettiä myöskin se, millä prosessilla se viedään läpi. Jos, jos presidentti tai valtio, valtion pääministeri Marino olisi siis yllättäen ilmoittanut, että nyt hallitus valmistelee NATO-jäsenhakemuksen niin sehän oli sitten tietyn hallituksen sisällä suuria vaikeuksia, kun vielä uuden vuoden päivänä keskusta puheenjohtaja Saarikko ilmoitti niin, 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 Naton oven avauspuheenvuoron jälkeen, että keskusta vastustaa sitä. Vasemmistoliitolla oli siitä puoluekokouspäätös, niin mm. piti rakentaa prosessi, jolla se menee sillä tavalla, että ei, hallitus ei tuommoisessa tilanteessa hajoa. Ja sehän lähti sitten eduskunnan kautta ja eduskunta pyysi hallitukselta selvityksiä, hallitus hallitus tekee aina sitä, mitä eduskunta tekee, tai se on entinen hallitus, niin mm. nämä kierrätettiin eduskunnan kautta, ja osittain tämän vuoksi, ja osittain myöskin Niinistön ja Marinin varovaisuuden vuoksi, hehän hyvin loppuvaiheessa ilmoittivat suoraan, että nyt mennään NATOon, ja se oli silloin huhtikuun, toukokuussa, sitten seuraavana vuonna vasta, kun prosessi oli hyvin pitkällä jo eduskunnassa ja hallituksessa. Aivan. Joo, kyllä tässä niin kävi, että, että tavallaan tämä... Ää, Venäjän hyökkäys Ukrainaan oli laukaseva tekijä. Sitten tuli vähän niin kuin kiire. Eli ulko- ja puolustusministeriössä on pitkään kannatettu NATO-jäsenyyttä ja sitä niin, että katso molempia ministeriöitä ja touhu- ja puuhamiehiä siellä vähän niin kuin lasien yli, että mitä siellä touhutaan, kun ette kuitenkaan käytännössä ole tästä niin vastuussa, vaan hän on. Ja mä muistan kyllä, kun mullekin hän joskus sanoi, että, että se on vähän eri asia, että, että kun on asioista vastuussa, niin mä sanon, että kyllä ymmärtääkseni minä ja Jussi Niinistökin ollaan jonkinnäköisessä vastuussa tästä. Ja, ja, ja tota, mutta se on aina tietysti jäljestä juhla helppo arvostella, mutta minun mielestäni meillä kävi kyllä satumainen onni siinä mielessä, että Ukraina kesti. Koska jos se operaatio olisi onnistunut sieltä, Ensin sen lentokentän valtaaminen Kiovan ulkopuolella ja sitten Kiovan valtaaminen, niin ei Yhdysvallat ja NATO olisi ollut, ottanut niin kuin tämmöisessä sotatilanteessa. Eli me oltiin vähän jäseniä. Meiltä me päästy NATO. No näinhän siinä olisi sitten käynyt. Hmm. Mutta tota, loppu hyvin, kaikki hyvin. Mutta sitten on hmm. vielä se, että nyt meillä on tämä Juupas, eipäs vaihe ohi, niin nyt, että millaiseen NATOon me mennään ja minkälaista NATO-politiikkaa hmm. ajetaan, niin sehän on se, mistä nyt pitää puhua. Olisiko Timo Soini Suomen pitänyt pyrkiä NATOon jo 2014, kun Venäjä hyökkäsi Krimiin? No mun mielestä olisi tietysti niin kun silloin, sitä vartenhan se NATO-selvityshallitus teki 2015, että hmm. siitä olisi ollut aiheut, mutta siitä ei tullut mitään ja toiminta Heikki sanoi pitää paikkansa, että etenkin SDPssä, Vasemmistoliitosta ja keskustasta nyt puhumattakaan, niin oli voimakas äh, mielipide ei Natolle. Erkki Tuomiojahan on ollut tasavallan presidentti Sauli Niinistön suuri luottomia suurempi kuin monet kokoomuslaiset. Mm. Mutta eikö presidentti Ylös. olisi pystynyt muuttamaan kansan mielipidettä? Tämmöisiä kyselyitäkin hän on tehty ja niiden mukaan, että jos presidentti Kyllä. on lähtenyt tukeen niin kansa olisi muuttanut mielipiteensä. Kyllä se juuri näin on. Että, tota, nyt kävi niin, että reki vei valjakko eikä valjakko Niinistö on varoittanut ydinaseista nyt tässä itse asiassa parinkin kertaa, niin miksi hän puhuu näin suoraan ydinsodan uhkaista? Hän on sanonut, että riski siihen, että ydinaseita voitaisiin käyttää on valtava ja riski, että atomiaseet alkavat puhua on aivan valtava. Kyllä se merkitsee loppua. Niin, oliko se sitten pikkasen jotenkin, mikä on ollut mielentila tai näin? Hän, vähän perutteli näistä lausunnoista sitten myöhemmin, että en, minä en todellakaan tiedä, että miksi Niinistö näin sanoo. Tuliko siinä läpi se, että hän kuitenkin, kun hän yritti vuosia Putinin kanssa, ja niin kuin pet, tuliko siinä oliko te siinä tämmöistä pettymyksen puuskahdusta sitten lisää vai, vai kriisitietoisuuden lisäämistä kansalaisten keskuudessa? Miten sinä tulkitset sen? Kyllä tämä on aika, mä luulen kanssa, että tämä on isommassa kontekstissa tämä asia, että hän rakensi huolella nämä neljä pilaria, jossa oli tämä aktiivinen vakauspolitiikka mm, mm. yhdessä, ja sehän toimi niin kuin vuosikausia. Äh, aika hyvin se palveli, palveli niin kuin meidän turvallisuusintressejä tai jos ajatellaan, kuinka rauhassa me on saatu elää. Köhö. Mutta tämä ydinase, asiahan on, on niin kuin toisenlainen, koska sitähän Niinistö ei sanonut ääneen, vaan, vaan mä sanon sen nyt ääneen, että, että silloin kun puhutaan ydinaseista niin, että, että Suomella voisi olla joku rooli, niin pitää ymmärtää, että me olemme silloin myöskin ydinaseiskun kohde. Mm, mm. Ja tämä on se viesti, minkä hän olisi halunnut välttää tai sellaisen aseman, että Suomi voisi joutua ydinaseiskun kohteeksi. Mm. Ja nyt tietysti tässä etulinjan maassa, niin sehän on julkilausumaton totuus, että sinne jokunen siilo on tännekin päin kalleulaa. Mm. Mm. Mut, niin. Mitä luulet, että mi, mikä se on se syy, että minkä takia Niinistö puhuu tästä ydinaseesta niin suoraan ja tavallaan tietysti kun presidentin kuiskauskin on mm. huuto, kuten Stup, on, tässä on. on, sanonut useita kertoja. Niin, niin tuota... On ja en mä sillä joku sitten ajatteli, että näpäyttikö hän siinä Stuppia ja tässä oli selvästi Stuppi ja Haaviston välillä niin kuin viimeisenä, viimeisenä, viikkoina selkeä ero ja niin mm. Tämähän on yksi oletettu asia, millä Haavisto kiiri. Toinen oletettu asia on se, että vastaanko Putinin puhelimeen. Että pitääkö puheluihin vastata, vaikka ja soittaa. Voihan sille lehtimöjälle sanoa, että, että en mä osta mitään lehteä, täällä soittaa mm -mm. tänne, mutta se, että se on aika kova viesti, että sä sanot, että sä et vastaa naapurimaan presidentin puheluun edes sanoakseen, että kiitos onnittelusta, mutta tämä oli tässä. Ja, ja mä luulen kuitenkin, että Niinistö miettii nyt, kun hänkin on näitä takakaarteen miehiä e, ikänsä puolesta, niin kuin me, me kaikki, niin kun, jotka ollaan jo pitkään eletty, niin miettii tulevaisuutta. Ja kyllähän se iso asia, kun muista omilta opiskeluajoilta nämä risteilyohjukset ja rauhanmarssit mm. 80-luvulla, se on jotenkin syvällä Suomen kansan DNAssa tämä ydinase, tammo. Ja ihan hyvästä syystä. Tämä tota voi kyllä kompata sille muistaa, tietysti ihan sanotaan omasta lapsuudesta silloin, kun näitä ydinkokeita tehtiin vielä Joo. tuossa lähialueella. Me ollaan sen ikäisen me muistetaan, kun aamulla herättiin, Neuvostoliitto tai se on tehnyt siellä pikinin atoilla on paukahtanut taas. Näin. Että tämä, se voi olla ihan ikäkysymyskin, että tämä tulee niin kuin monilla nuorilla ehkä tällä hetkellä on niin kuin ympäristökysymys. Mm. Niin meidän ikäpuolueelle saattaa tämä ydinasekysymys saattaa olla tämmöinen, että nyt tulee takaumia sitten. Mm. Niinistökausi sisälti tietysti monia kansainvälisiä ja, ja, kotimaisiakin kriisejä. Siellä oli Krimin valtaus tosiaan ja niin Georgian sotaa aikaisemmin ja pakolaiskriisiä oli korona, Venäjän ja niin kyllä. miten hän suhtautui näihin kriiseihin? Miten hän onnistui kriisi hallinnassa? Te... No. No, no. Niin kyllä Kyllähän oli aktiivinen, jos ajatellaan tätä koronanyrkkiasiaakin esimerkiksi, että ei, jos hän näki, että joku homma ei niin kuin pelaa, niin ei hän silloin katsonut lakikirjaa, kuuluuko tämä presidentille vai ei, vaan hän hän oli hyvin ahkera soittelija ja halusi, halusi tietoa. Mä luulen, että siellä on ollut aivelosta lähtien niin kuin kuiskaajia, että mikä PV tämä korona on ja mitä tälle oikeastaan mm -hmm. pitää tehdä, koska tämmöinen kulkutautikin, niin sekin on syvimmiltään niin kuin turvallisuuspolitiikkaa. Eli, eli hän on tullut niin kuin mun mielestä vanhemmiten vähän elämälle uteliaaksi, että sen takia niin kuin tämä kiinnostus on ollut. Mutta kyllä sitten esimerkiksi tämä rajakriisi, jota jouduttiin hoitaa 15-16, niin kyllähän siinä oli hyvä yhteistyö ministeriöiden ja presidentti, presidentin välillä, jolla se saatiin sillä kertaa tyrehtymään. No. Että kyllä mulle tulee niin kuin Pevelimoisia takautumia tästä nykytilanteesta kontra sinne. Siinä sen, Niinistö, kun hän huomaa, että joku on pielessä, niin haluaisi puuttua. Ja tietysti tämä valtiosääntö asettaa sitten jonkunlaista rajattaa, ainakin niin kuin media huomaa, että nyt ollaan menossa yli sen. Mutta tyypillistä esimerkiksi silloin kun sinä olit ulkoministeri, niin tuli tämä kahnaus, kun Niinistöhän halusi, että tämä Venäjältä kun alkoi porukkaa tulla, niin halusi TP vaan tuon sisäministeri Orpon mukaan. Kyllä. Ja silloinhan tuli jännittä valtioneuvoston suhteessa, kerrotaan, että perussuomalaisen puheenjohtaja Soin ja kokoomuksen puheenjohtaja Stub mutta vastustivat sitä Orpon tuloa tähän, koska se olisi hieman horjuttanut hallituksen sisäisiä voimasuhteita. Että kyllä se tämmöinen jännitä valtioneuvoston ja presidentin välillä oli, kun presidentti rupesi valtioneuvoston sisältä ottaa yhteen jäseniltä, että otetaanpa tämä heppo tuohon Utvaan kanssa. Mm. Joo, tämä pitää paikkansa siinä mielessä. Silloinhan oli tietenkin perusteltua, kun kriisi oli päällä ja rajaa hoitaa niin kuin työnjaon puutteessa niin kuin sisäministeriö. Mutta sisäministeri jäi sinne ja on tälläkin hetkellä, mm. Mari Rantanen. niin, Niinistö voitti tämän kyllä se, tavalla. kyllä se voitti. niin, ja, ja oli myös haastava suhde, jos näin voi kuvailla, niin tuon entisen pääministeri Sanna Marinin kanssa. Joo. Muun muassa tästä niin, koronanyrkistä, minkä mainitset, niin mikä siinä oli se ongelma? No varmaan siinä, siinä niin kun, tietysti kun en ollut kärpäsenä katossa, niin molemmat on voimakastahtoisia ja kyllähän tämä on aika ennen ennenkuulumatonta, että pääministerihän voi tietysti viitata, mitä, mitä, haluaa, mutta esimerkiksi niin kuin Kiinan uikuuri-asiat ja tämmöiset, kun hän viittaa kertomatta selkeästi niin kuin presidentille tai joskus presidentti sanoo, että onhan presidenttiä informoitu, niin hän tokasi jossain kohdassa, on kyllä, mutta ei vain jälkikäteen. Kyllä, siinä, oli ehkä ikä ja sitten kemia, joten jo henkilökemia ei välttämättä toiminut, eikä myöskään toimintatavat oli erilaiset. Ja Marinhan teki tätä, mihin Timo viittasikin just, että muun muassa joihinkin Venäjään liittyviin asioihin, oliko ihmisoikeusrikkomuksia tai tämmöisiä, no. niin oliko Putin tulossa Suomeen, niin tuota, tai niin se tapaamis Putin niin pari päivää ennen sitä, niin Marin ilmoittaa jonkun Suomen kannan tähän asiaan, jolloin hän sitoo niin kuin presidentin presidentin niin mielipiteen suurin piirtein asiassa, joka kuuluu presidentin toimivaltaan. Mm. Et siinä niin neuvottelematta Niinistön kanssa Joo. sitten etukäteen. Oho. Tuota, Niinistön on kerrottu myös oleva hankala luonne, että, että tuota, järjestetään tuijotuskilpailuja ja itketään naisala, itketetään naisalaisia. Jussi Niinistö kuvaili näin ja, ja huutaa ihmiselle suoraan huutoa. Ni, niin Timo Soini, oletko sinä nähnyt tätä puolta hänestä? Olen kyllä nähnyt. Ei mikään niinku, Ei se mikään niin jokapäiväinen ominaisuus hänessä ole, mutta, mutta mä otan yhden esimerkin, joka on sinänsä pieni ja harmiton, mutta kunnon näpäytys tuli, että sormet oli, oli, mustana jonkun aikaa. Mä nimitin Pekka Haaviston ö, ulkopoliittiseksi erityisavustajaksi aiheena Afrikan sarvi ja unohdin tästä presidenttiä informoida. Ja sitten oli perjantai-aamuna TP-umi kahdenkeskinen tapaaminen presidentin linnassa ja sanon, että minä tota, Tom Pekan pisti hoitaa noita Afrikan sarveasioita, kun ei okay, aika riitä, niin hän sanoi, luin lehdestä. Ja se oli, se oli, se oli kyllä niin tapaus. Entä se? No tietenkin suhde on erilainen toimittajilla. Kyllähän näitä tarinoita ja juttuja on tehty, että niin, erityisesti valtiovarainministeriön aikana oli erittäin hankala – ja nyt presidentti aikana tietysti hän on hyvin vaativa, vaativa ja tiukkakin esimies, mutta mä oon monesti ver miettinyt sitä, mitä minä asioista tiedän, että kuinka paljon niin johtamistyylissä Halonen ja Niinistö erosivat toisistaan, niin siellä presidentin kanslian sisällä, että joskus se siellä henkilö kanslian henkilökuntaa tapas, niin kyllä kännykkä oli yleensä tossa. ja siinä, kun nu tietty numero tuli, niin palaveri loppui siihen, riippumatta siitä, kumpi oli presidenttinä, että kyllä Niinistö, Niinistö, Niinistö tiukka ja hankalakin oli, mutta... En tiedä sitten, kuinka paljon erosi edeltäjästä. Niin, no niin asia... sama on sanottu myös, myös Tarja Halosesta. että niin, tämäkin osaa olla. Mm. Osaan, ja kyllähän se, kun siinä näytöllä vilkku, että TP-soittaa, niin kyllä, kyllä se melkein tilanne, kuin tilanne oli, että parempi tähän on heti vastata, kun soittaa hetken päästä perään, että se pitää kyllä, kyllä niin kuin paikkansa. Mutta on siinä sellainen hyvä puoli Tämä ei tietysti sillä hetkellä, kun, kun tuli niin kuin pikkusen runtua, niin ei osannut sitä niin ajatella, mutta toisaalta niin oppihan tekemään hommansa kunnolla, että kyllä kun mä menin utvaan ja, ja mä en ihmistä pelkää, että sen jälkeen kun Veikko Vennamo luontoa pois, niin en mä ole ihmistä pelännyt, mutta kyllä se sen niin kuin teki, että mieluummin sinne meni varustautuneena ja todella ne muistiot lukeneena ja osanneena sen asian esitellä, että sinänsä se asian puolesta oli, mutta kyllä mä voin ymmärtää sellaisia henkilöitä, jotka ei ole tottunut, mm -hmm. tottunut niin kuin kovin kovaa kielenkäyttöä. Että se on mietityttänyt paljon ennen ja myöskin jonkun verran kohtaamisen jälkeen. Et siinä mielessä hän kyllä edellytti, että hän antoi sen niin kuin ymmärtää, että tämä on tämän maan ulko- ja turvallisuuspoliittisen niin kuin päätöksenteon ydin. ja Täällä pitää asiat pitää paikkansa. Ja sitten pitää uskaltaa myös päättää. Ja, ja silloin ei, ei niinku pelkät mielipiteet tai sinne päin olevat asiat, niin ne ei riitä. Kyllä Niinistähän herkkä, oli herkkä soittelemaan toimittajille. Ja kyllähän sen huomasi, jos tiedän, kun on kollegoille soitettu ja näin, niin – että jos jutussa on ollut esimerkiksi sitaatit tai jotkut pikkasen pielessä, niin niistä on hyvin tiukka. Tai sitten jos on toimittajan oma teksti, niin hän pyytää kyllä argumentoita, että mihin tämä perustuu, että miksi olet tullut tällaisia johtopäätöksiä? Joo. Kyllähän niin toimittajakin sillä tavalla niin kuin, tiukalla piti. Miksi sinä arvioit, että hän on, on, on näin tosiaankin hän on tunnettu siitä, että hän soittelee tämmöisiä myllysoittoja toimittajille, niin miksi hän toimii näin? No se on varmaan yksi suomalaisen yhteiskunnan piirre, että media, media ja, media ja poliitikot ovat aika lähellä tois, toisiaan, että tämmöinen luokse pääseminen on helppoa ja ja varsinkin sitten vielä... Ja on hyvin tarkka omasta imagosta ja omasta... On, päätästä. on, kyllä, ja, tuota, ja hän on juristi, joka, ajatellaan hänen puhetapaansa, sehän on hyvin tämmöistä, että siinä on, siinä on pitkiä päättelyjä ennen kuin tulee se jo mahdollinen johtopäätös, <laughs> niin tässä myöskin edellytetään toimittajilla, että se on looginen, ja se, jos esittää joku johtopäätös, niin siitä pitää olla argumentointi kunnossa, mikä ei sinänsä ole yhtään huono asia. Ja toimittajia on myös kritisoitu siitä, että me oltaisiin suhtauduttu Niinistöön vähän niin kuin silkihansikkaan ja liian kritiikittömästi, niin mitenpäs nyt Soini, miten arvioi? No kyllä, hallistumista... kyllähän te olette olleet häntä kohtaan niin kuin äärimmäisen kilttejä ja ymmärtäväisiä. Kun vertaan nyt vaikka pääministereiden saamaa kohtelua, oli sitten kysymyksessä vanhanen Stup tai Sipilä, niin onhan se karkeusaste ollut mun mielestä niin kuin aivan, aivan toista. Mutta Niinistössä on myös sitten semmoinen piirre, joka näkyy hänen ja Jussi Niinistön suhteesta, että jos hänet uskaltaa haastaa asia-argumenteilla ja kovaa, niin hänpäs tykkääkin siitä. Mm -hmm. Niin varmaan, koska kukaan ei uskallakaan oikeasti varmaan haastaa. Ei, niin se, sen takia, sen takia niin hän niin ajattelee, että uskalsi sanoa noin, niin sitten hän miettii vielä jälkeenpäin, entäs jos se olisikin oikeassa, ja mm. usein vahvat ihmiset niin – ne tosiasiassa sitten, jos päästään liian helpolla, ne ajattelee, että velli tuokin oli. Niin, ja ne, näille niinku, tupaa muodostumaan tämmöinen hovi-ympärille, jotka kaikki sanoo että jees. Joo, ja jees tässä, tässä Niinistö on erilainen ollut, että et se, sen pahempaa virhettä, että olisi voinut politiikkona tehdä, että sanoa, että sinä kuulut johonkin ytimeen tai sisäpiiriin, kun hänellä ei ollut hirveän metsästyskerhoja, eikä ytimiä, eikä muita, niin semmoista virhettä ei kyllä kannattanut tämä, tehdä. Tämä median suhtautuminen presidenttiin yleensä, niin se on vähän ihan sama kuin hieman samanlainen niin kuin kansalla. Että kun presidentti valitaan, niin, niin se nousee jotenkin ulko- ja yläpuolelle, ja media käsittelee sitä huomattavasti niin kuin, pehmeämmin kuin tietenkin hallitusta, joka tekee nämä ikävät lakiesitykset. Paitsi esimerkiksi Ahtisaartahan media aika lailla höykyytti. Että, että, se et, oli sitä aikaa. Niin, Ahtisaari, Ahtisaari on näistä sanotaan Koivistosta lähtien niin kuin, tähän päivään saakka ei huomista, huomista ei sano mitään, niin on, on tuota presidentti, joka ei tuntenut sisäpolitiikkaa kovin hyvin. Mutta Joo. niin kuin Halonen, Diinistö ja Koivisto, hallitsivat sisäpolitiikan. He olivat olleet politiikassa joko pääministereitä, vähintään kansanedustajia ja ministereitä, niin he hallitsivat tämän. Ahtisaarella mm. ei ollut tätä, mutta hänellä oli kyllä vielä aika paljon valtaoikeuksia silloin, niin tuota, hän toimi vähän tottumattomuuttaan ja sitten niin kuin, rämetti suhteensa niin kuin, taustapuolueeseensa mm. siinä samalla. Ja Sauli Niinistö hän on ollut mittaushistoriaan kaikkein suosituin presidentti, kun suomalaiset on kyselty, että hän on no. äärimmäisen suosittu. Mistä se johtuu? No kyllä se tietysti johtuu siitä, että ihmiset on kattonut, että nyt on isäntä talossa. Suomalaiset tykkää semmoisesta, aina viitataan Kekkosenkin aikaan ja silloin ei viitata Kekkosen johonkin idän suhteisiin sinänsä tai persoonalliseen käyttäytymistapaan, vaan suunnilleen, että Kekkonen sanoi juna veturimiehille, että menkää töihin ja se loppui siihen, se pullistelu ja moni muu asia. Ja, ja tässä on tavallaan, että, että se on, on niin kuin turvallisuutta ja, ja kyllä Niinistä myös tietää tämän valtasuhteen. Hyvin, että jos häntä menee arvosteleen ulko- tai puolustusministeri etu- tai jälkikäteen, niin kansa reagoi, että onko jäänyt jotain hampaan koloon, kun täytyy presidentille viisastella. Mm, presidentti on aina oikeassa ja <laughs> sitten diinistöhenkilönä on kiehtoa. Hänellä on erinomainen, tavallaan erinomainen Kyllä. tai mielenkiintoinen elämäntarina. Just tämä puolison kuolemat, kihlaus kanssa, sitten vartunemalla iällä naimisiin, jälkeläinen, sitten on tämä tsunami ja Joo. sitten tämä ei nyt populistinen, mutta poliittinen puoli, se, että hän on valtiovarainministeri, säästäminen on, on pitkä, mm. iso suomalainen hyve. Hän kurmotti puhemiehenä eduskuntaa, oliko siellä joku hevoskerho tai mikä, niin tuota rahat vietiin Joo. ja näin, näin poispäin. niin, niin sitten, ja soitti puhelimella luontoiltaan, Sauli täällä ja no. tällä tavalla, että kyllä jäppipoletkat. Niin, hän näyttäytyy kansanomaisesti kuinka paljon siinä on niin kuin omaa halua ja kuinka paljon harkittua, sitä se jää arvioitavaksi, mutta kyllähän siinä leviä tämmöisiä populismin piirteitäkin on, ja se on johtanut myöskin suosion kasvamiseen. Mm, kyllä. Hyvä. No me, me saadaan nyt sitten perjantaina ää, tasavallan 13. presidentti Alexander Stubb, niin miten presidenttiinstituutio nyt sitten muuttuu, kun meillä tulee Stubbi siihen, siihen no, tuota presidentiksi? No kyllä se tietysti aika on toinen, ja kyllä se NATO, mä, mä mielenkiinnolla seuraan, että kun Niinistöhän ei tykännyt, että nyt puhutaan NATO-Suomesta ja NATO-presidentistä, mutta kun tämä NATO kuuluu presidentin rooteliin ja, ja mä uskon, että tämä menee vielä aika kivuttomasti niin kauan kuin on kokoomuslainen pääministeri ja etenkin nimeltään Petteri Orpo, mutta kyllä tässä mun mielestä on sisään kirjoitettuna jonkinnäköinen niin taistelu ehkä tulevaisuudessa, että kun taas pääministerillä on EU-politiikka mukaan lukien EUn ulko- ja turvallisuuspolitiikka, niin ö, odotan mielenkiinnolla, että millaiseksi se menee. Minä jatkan tästä. Olisin sanon nimittäin näin, että, tai sanonkin, että niin tämä kausihan teki sen, että presidentin toimivallasta ei ole enää keskusteltu. Kun 2000-luvun alku, kun silloin oli kokoomus nousi suurimmaksi puolueeksi, ja Halonen oli presidentti, silloin koko ajan puhuttiin presidentin vallan kaventamisesta, ja sitä viimeksi kavennettiin just samana päivänä, kun Niinistö aloitti toimessaan 2012. Mm. Niin, ja tätä puhettahan piti kokoomus yllä, tätä erityisesti tätä presidentin vallan kaventamista. Kyllä. Ja se jotenkin vaikeni yllättäen tuossa ensimmäinen maaliskuuta 2012 jälkeen. Jostain ja syystä. Ja jos tu pääsee nyt tuota, kyllä sillä tavalla niin kuin aloittamaan, että tämä presidenttiinstituutio-asema ja toimivalta on aika kiistaton tällä hetkellä. Se on sitten maailma, että muuttuu koko ajan, että sitä ei tiedetä, sitten alkaa, alkavatko taas nämä parlamentarisointipuheet sitten, kun esimerkiksi kokoomuksen tällainen värisuora katkeaa, Eli sanotaan, tai tämä, niin tämä kärkipari presidentti-pääministeri. Mm. Hyvä. Hei, kiitos oikein paljon teille, herrat. Erittäin kiinnostavaa. Kiitokset myös katsojille, ja me nähdään taas ensi viikon toistona. Moikka.